tänään olisi tarkoitus lymoottihommaa jatkaa pitkästä aikaa, että tää nyt on takarenkaan pois. Kyllä toi kumpura päälle. Ja mä tässä on jo vähän valmistellut. Mutta toi rengas irti. Vähän tulee työtilaa ja sitten rälläkällä leikkaan tästä tämän mätäntyneen osan pois. Teen siihen aukon ja vähän hioskelen sitten sitä puhtaaksi siitä. Se riittää tälle illalle, että et huomenna sitten vissiin rupeaa leikkailemaan siihen sopivaa peltiä ja sitten hitsaile se kiinni. Mutta tänään tosiaan niin tän illan projekti on se. Sitten on tuossa vähän muuta hommaa sen jälkeen. Että. Mutta nyt ensin toi rengas irti. Tässä paineet on jo noussut sopivasti. Mulla on tämmönen apupöytä tässä. Se oli mulla ennen työkaluvaununa kuin 90-luvulla. Ja mutta nyt se käy tämmösen apupöytänä ihan hyvin. Pistähän tosta kuulosuojaimet nyt päähän, mutta kuitenkin ottaa korviin. Vähän jarrut tästä jo toissa talvena laitoin takaa ja siellä on uudet liinat ja kaikki on maalattu. Lähteekö tää tästä helposti pois, niin voin tämän kurkatakin. Niin. Se on nyt noin siisti. Joo, nyt pitäis sitten ottaa tuo rälläkkä ja leikata siitä palanen pois. Tässä onkin tyhjä akku. Onkohan toi täys? Tuossa on toi tarkistus. Nappula mistä näkee, onko se täys. Yeah.
Tää pöllyttää sen verran, että täytyy toi... Imu nyt laittaa tähän kuitenkin, ettei saatte... Toi torvi tukkoo ja... Pakkelia sen verran tossa, että... Sitten täytyy minä laittaa se... Tuo luukku tuolta. Täällä vaimo päivistää olkoon. Tää on tämmönen tyhmä luukku, tai se tyhmä on, mutta vähän pakko pitää, ettei lämpö karkaa. Vähän fiksummaksikin se voisi tehdä. Tosta. Noin. Pitäis vielä saada jotenkin toi. Tällainen koukku, mitä tässä oli. Tällainen koukku, mutta rautalanka. Ja se tossa pysyy. Kaikkien täytyis vetästää jostain. Toi olisi hyvä toi. Mitäs jos tekis tommosesta? Mielestään siihen kiinni laittaa. Ehkä mä sen rautalangan siihen. Tämmöset pikkujutut on aina. Tuossa on se, mikä vie aina sitten aikaa. Paremman systeemikin. Yeah.
laitetaan toinen terä ja tai siis terä laikka. Thank you.
sitten todennäköisesti tuolle taustapelille tee mitään hitsauksia, että vaan puhaltelee puhtaakseen. Ja sitten kun on tuossa toi uusi pelti, niin uskotaan tuolle suoja-ainetta sinne ja reilusti. Isompaa remppaa. Nyt saataisiin tähän nyt sitten sen verran käyttöön, että päästäisiin siellä muutama kesä ajelemaan. Sen jälkeen puretaan tosiaan ihan kappaleiksi. Sitten ruvetaan niin tekemään vielä siistimpää siitä. Tämä on jo niin monta vuotta ollut käyttämättömänä pois liikenteestä, että olisi kiva saada se silleen vielä ajoon ennen isoa remppaa. Kyllä se riittää sitten, kun saa vaan ton. Nyt muuten yleissiistiksi. Sitähän ei tiedä, mitä kaikkea tätä löytyy, mutta tätä rupeaa. Tuollakin on. Näinkin voisi vaikka suojata väliaikaisesti. Vähän putsata ja tuolla on tota ruostetta on. Joo. Voi mennä sitten tehdä ensin pahvimallisia ja sitten leikata. Leikata siihen peltiin ja toi kitti täytyy tuosta vielä raaputella tällä minihiomakoneella. Ja toi tuolta pois ja näitä peltejä voisi vähän suoristella ja eipä ne näy mihinkään, mutta vähän tuohon vastarautaan ja vasaraan, niin tulee sitten ihan itseäni miellyttävän siisti. Täällä oikein, kun tätä rupeaa viimeisen päälle tekemään, niin on paljon tekemistä olisi, mutta joo, ja sitten seuraavaksi tässä on tätä kaimolle hiontaa ja paklaamista. Se näkee sitten, minkälaista se on se pohjatyö. Mä itsekään oikein vielä osaa tehdä hirveän hyvin pohjatöitä, mutta nyt on hommattu vähän parempia työkaluja, että se onnistuisi. Pitkää hiomatukea ja sen semmoista. Ei nää pellikään ole ihan kohdallaan tässä jo. Heitto. En mä niitä rupea nyt säätelemään. Tästä tehdään semmonen välttävä, jos se ei ensi kesäksi olisi edes kuukaudeksikin ajoo, niin seuraavana kesänä sitten vähän pidemmäksi aikaa. Niin. No siellä on vielä tuolla
yksi ongelma, mikä pitäisi saada tehtyä pois ennen kuin sitä yrittää edes katsastaa, niin tarkka. Täällä tulipellissä on reikä. Siihen on jotain kyllä keksittävä. Tän takia olisi hyvä, kun sais tuollakin on jotain. Mä en tiedä, täytyy selvittää. Riittääkö se ne vetää pellin siihen ja opniiteillä kiinni. Mä en tiedä oikein riittääkö se. Voi olla, että joutuu hitsailemaan tonkin. Se onkin sitten aika lailla hankalempi, kun siellä on tuota verhoilua ja sähköjohtoja. Ja tuolla puolella on tehty jo aikaisemmin sama juttu. Joku aikaisempi omistaja joskus kauan sitten. Joo. Se oli nyt sitten tämän illan osuus tehty.